Kumeliauskas. Rauviina maaliltaan ulos suoraan kulmaan, jossa on Vähätalo, mutta nyt on myöskin sitten tuomari Kovanen hieman edessä. TPS kuitenkin pääsee uudelleen kiekkoon Kumeliauskas ja sitten on paikka Ahtolalla ja Jerry Ahtola nostaa kiekon maalin kattoon. TPS tasoittaa yhteen. Kiekon riisto ja Ahtola maalaa. Peli yhteen. Kiekko nyt tulee Rantaselle. Kumeliauskas. Kumeliauskasin vetoyritys ja sitten seuraavassa vaihdossa TPS iskee toisen maalin. Tadas Kumeliauskas 2 viime peliin 4 tehopistettä ja pisteputki sen kuin jatkuu. Tuore 2 vuoden jatkosopimuksen tekijä pistää pelin 3-2. Välissä Kaijomaa, Kumeliauskas Lukon alueelle, Kumeliauskas toiseen aaltoon, hakee Makkosta sieltä, Makkonen laukoo! Jussi Makkonen ja kiekko sisään! Jussi Makkonen ja uusi elämän kevät! TPS menee 3-2 johtoon, Makkonen... Kolomaattis pelaa itsensä ulos, Molenak ja nyt on Tepsillä 2-1, Rantanen keskelle, onpa hieno paikka, onko kiekko maalissa? Kyllä, Kumeliauskas nostaa kädet pystyy sen merkiksi, että TPS siirtyy 2-0 johtoon. Tappara on täysin sekaisin juuri nyt. Nyt pelasi TPS:n tämä ketju, joka on viime aikoina ollut aika lailla hiljaa kauniisti tilanteen. Kumeliauskas, Rantanen. Västilä. Syöttö menee suoraan Makkosen lapaan. Makkonen kiertää maalia ja yrittää siinä vanhanaikaista kiekkoa edelleen siellä maalin kulmauksessa. Kumeliauskas ja kiekko on sitten lopulta maalissa. Näin on peli 1-1, kun toista erää on pelattu vain minuuttia 14 sekuntia, niin TPS lyö pelin tasoihin. Ja Jussi Makkonen taitaa olla siinä maalin tekijänä. Mielenkiintoinen tilanne siinä. Se vaan helposti joukkueen sisälläkin menee siihen, että odotetaan, että he ratkaisee juuri tuolla signaalilla, mikä on niin ylivoimapelissä. Ja nyt tulee Tadas Kumeliauskas! Ja juuri kun siitä päästään puhumaan, niin niitä apuja tulee. Ja TPS siirtyy 1-0 johtoon. Käytännössä oikeastaan ensimmäinen todellinen tuollainen puolittainen paikka Tepsillä tässä ottelussa. Ruohomaa aloituksessa Kalpalta, Kumeliauskas kaivaa aloituksena, Spina Nummelinille viivaan, sitten Nummelin vaihtaa Pikkaraisen kanssa paikkaan, syöttö Kumeliauskakselle, Nummelin uudestaan, Nummelin lämäri, sitten on Kallio paikka ja peli on 2-1! Tomi Kallio, Konkari Kallio räjäyttää turkulaisyleisön huutoon ja 7:03 on varsinaista peliaikaa jäljellä, kun vasempaa laitaan Ahtolalle. Ahtola hyvä syöttö Kumeliauskakselle. Sieltä lähtee kuti ja peli on 3-1. Tadas Kumeliauskas saa parati paikoille kiekon ja se on siellä. Minuutti 15 ehtii kulua kolmatta erää, kun Tadas Kumeliauskas iskee kauden toisen osumansa. Makkonen hakee kiekon Tikkaselta uudelleen Tikkanen. Siitä jättö taakse ja nyt tulee vauhdilla Kumeliauskas. Hyvin keskelle vielä Makkoselle ja siitä lähtee laukaus ja sinne menee. Onpas nätti kuvio siinä tämä tilanne. Ja näin lukemat taululla 3-1. Ylivoimamaali. Erittäin kaunis kuvio kyllä tässä tilanteessa. Loistavasti blokkaa tilanteen kuitenkin Kumeliauskas ja näin tulee TPS. Spina, Kumeliauskas, siinä on paikka ja 2-2. Tadas Kumeliauskas tasoittaa tämän ottelun, kun kellossa aikaa 53-42. 5-3 vastaan pääsee TPS pelaamaan minuuttia 49 sekuntia. Kumeliauskas voittaa aloituksen, Nummeliin, Rande lähtee ja oppahan napautus! Petteri Nummelin laittaa kyllä sellaisen napautuksen yläkulmaan, että oksat pois. Se on 43-vuotiaalle Nummelinille kauden 3. osuma ja on kyllä sitten viimeisen päälle laadukas kuti. On viivalla vastassa Kallio maalin taakse Kumeliauskakselle. Kiekko jää elämään maalin taakse ja Kallio ensimmäisenä perään. Sitten siirto Kumeliauskakselle. Siinä on paikka ja siinä on myös tämän ottelun avausmaali. Tadas Kumeliauskas laukoo ja sieltä se jostain liruu Eero Kilpeläisen varusteista maaliin ja näin TPS siirtyy 1-0 johtoon ajassa 14:45. Maalin tekijänä Tadas Kumeliauskas. Niin on tullut
sellaisia ihan ohipelejä välillä sinne joukkoon. Ja taisi tulla 9 ohipeliä, kun puitas Grattonia mailalla. Et ne on kuitenkin semmosia merkkejä, että ei ole maalivahti ole ihan valasti. Ja sitten on kiekko maalissa! Tomi Kallio pääsee rusikoimaan. Siitä Zapolskin nenän edestä TPS:n avausmaalin, joten turkulaisen liput liehumaan Raumalla ensimmäisen kerran, kun ottelun avauserä on käytännössä puolivälissä. Lehtonen vetää pakkipakkia ja Gaisbergs pystyy, kiekko tulee, Kumeliauskas ranteella ja ai, Tittapo ylähylly, sieltä se räpsähtää todella komeasti ja tuon ylemmäs ristikkoon sitä laukausta ei enää voi saada. Olipa melkoinen rannekiskaisu Liettuan pojalta. Siirtää toiselle puolelle Tikkaselle. Tikkanen eteenpäin. Kumeliauskas hyvä harhautus ja Vähätalo odottelee toisella puolella. Vähätalo kiekon myös saa ja siinä on 2-0. Julius Vähätalo käy niittaamassa, kun 2.54 on tätä ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä. Ja nyt kyllä vahvasti näyttää siltä, että 3 pistettä ovat lähdössä Turkuun. Ei mennä asioiden edelle, mutta... Viipyy, syöttää poikittain Tallinderille, Tallinder Kalliolle, laukaus Kumeliauskasin mailoon ja Dominik Ravina esittelee todellisen karkkipäivä torjunnan hanskallaan, kun Kumeliauskas, hyvä aloitusvoitto, Forsström tiivistää siihen ja siitä lähtee laukaus! Viivalta laukoo! Sieltä laukoo Elmeri Eronen ja onko siellä sitten jonkun maila vielä välissä matkalla? Se löpsähtää kuitenkin Buusmaaliin ja TPS siirtyy kuskin paikalle. Kaikki lähtee tuosta Elmeri Erosen viivalaukauksesta, mutta sitten katsotaan muuttaako se jostain suuntaan vai meneekö suoraan. Yhtä kaikki, vierasjohto, TPS. Joukkueet täysin lukuiset. Kumeliauskas laukoo ja sitten tulee maali. Aivan tähän ylivoiman loppuun. Hetken jo näyttää siltä, että pelikas pystyy tilanteen purkamaan, mutta niin vain kiekko pysyy alueella ja Tadas Kumeliauskas herättää pientä toivon kipinän TPS-leiriin. Pitkä pätkä oltu kaapa-alueella, kun Kumeliauskas tulee keskustan laukoon ja plekseihin laukoo myös Kumeliauskas. Kumeliauskas pääsee ensimmäisenä kiekkoon, harhauttelee, katselee syöttötilaa. Kinnunen lyö paineen ja näin. Kalpa selvittää tilanteen vai selvittääkö Lukalta hieman kiekko karkaa. Sitten aukeaa Kallio paikka, mutta Kallio laukoo ohi. Kyllä tässä on. Tulee kenttämestarin erikoinen, mutta IFK-pelaajia ei ole maalin edustalla ja nyt TPS hyökkäykseen. Kumeliauskas laukoo! Yllättää nyt Kevin Lankisen totaalisesti tällä rannelaukauksella, joten tässä on sitten paikka, millä myllyn jälkeen, pesukoneen jälkeen TPS voi päästä peliin mukaan. Kiire tulee ja siitä saa vielä Kumeliauskas kiekon, hakee paikan, Kähkösen loistava torjunta. Ahtola pelaa kiekon taakse. Siitä tulee laukauspaikka, Ahtola laukaus, irtokiekko sisään, maalintekijänä Jerry Ahtola ja TPS johtaa 1-3. Jerry Ahtolan Nälkäisesti TPS-hyökkääjät ajavat Ilvekseen kiinni. Vahvasti pelin aloittanut Kumeliauskas siellä kiekossa tällä hetkellä Häri ja pistää kiekon maaliin. Sieltä se pomppii ohi Toivosen. Vakuuttava vaihto TPS:n kolmoskentälliseltä. Tadas Kumeliauskas tehnyt hartiavoimin hommia tähän pelin alkuun. Toimittaa maalille. Siellä on myöskin Jerry Ahtola, mutta nähdäkseni Tadas Kumeliauskasin pomppiva kiekko menee suoraan ohi Hannu Toivosen. Ja näin Tampereella ottelun avausmaali, kun 17. Kumeliauskas saa laukausta aikaiseksi. Rantanen, Kumeliauskas laukoo ja tekee tärkeän kavennusmaalin TPS:lle. Jatkuvasti otteitaan parantanut Tadas Kumeliauskas. Osui jo toisessa pelissä peräkkäin ja tekee jo kauden 4. maalinsa. Liettualaiskeskushyökkääjä maalilla TPS 1-3. Jokereissa pelatessaan tulosta syntyi usein, syntyykö nyt TPS:lle puolestaan tulosta? Bernardin maalin eteen tulee sieltä maali. Räkämaali isketään kaamean kauhomisen päätteeksi. Ja oliko Jerry Ahtola, joka sieltä lopulta onnistuu kasan keskeltä ronkkimaan. Kallio. Vasemmasta laidasta Spino mukaan, sitten on Kumeliauskas läpi. Kumeliauskas harhauttaa ja peli on 1-0. Ainoastaan 59 sekuntia ehtii kulua pelikellosta, kun Tadas Kumeliauskas karkaa. Ja kauden 8. osuma on liettualaishyökkäjälle tosiasia.
Kumeliauskasille. Virta mukaan hyökkäykseen. Virta ajamassa maalin eteen. Kumeliauskas jättää Malmivaara. Ampuu maalin! No jopas kummaa! Pistetili aukeaa Olli Malmivaaralla TPS:n paidassa 4 viime kauden aikana. Maaliverkkoa, mutta niin vaan se menee ohi. Ja nyt uuden kerran sama mies ja lopulta Timosen luistimista kiekko sisään. Ja Kumeliauskas on se mies, jolle tämä maali merkitään. Ja kyllä se sitten erikoisimmilla tavalla tämä maali tehdään, kun se hyvästä paikasta menee, niin pakin jalkojen kautta. Silloinhan menee 2-0. Tadas Kumeliauskas. Niistä tämäkin tilanne lähti. Se lähti siitä Timosen kiekon menetyksestä. Siellä on 3 Kalpan pelaajaa maalin takana. Ei Kalpa. Nyt on tarjolla TPS:lle hyvää vastahyökkäyspaikkaa. Siitä keskeltä laukaus tulee. Kumeliauskasin laukaus, mutta sen pystyy Kiviaho torjumaan, mutta ei torju enää. TPS siirtyy 2-0 johtoon tässä toisen erän alkejaisiksi, vaikka toinen erä ei vielä mitään ihmeitä ole tarjonnut. Mutta nyt se tarjoaa maaliin 23. Takaisin Makkoselle kiekko ja maalin edustalla ja 4-2. Sieltä se tulee, Tadas Kumeliauskas. Liettuan ihmemies pamauttaa kiekon sisään juuri kun lukko siinä käytännössä täyttyi. Ja 38 sekuntia ennen erän päättymistä TPS Tadas Kumeliauskasin maalilla 4-2 johtoon. Gagnon. Kumeliauskas vieton aloituksen. Laukaus lähtee ja se on 3-0. Jerry Ahtola pamauttaa kyllä sellaisen tykin, että oksat pois. Suoraan aloituksesta Ahtola pääsee tälläämään ja se on kyllä laadukas laukaus. TPS siirtyy hetkessä 3 maalin karkumatkalle ja maalin tekijänä tämä mies Jerry trailing 1-0. Tadas Kumeliauskas skated in. Nifty move onto the backhand, beat Kristan. Tied up the shootout at 1 apiece. Fake, shot, score.